Let's do it! Come on. Tässä ollaan tämmöisellä 3 miehen kokoonpanolla. Reijo, Petri ja minäni lähdössä Kambodžaa tutkimaan, että mikä on muuttunut. Saas nähdä, miltä siellä nykyään näyttää. Aika rankka matka oli ja aika lämmin. Ja aika kova oli tuo rajaproseduuri. 2 tuntia meni rajalla. Voitte Ja rahaa meni aika paljon. Ja ollaan oikein ankkuroiduttu tänne. Matka meni. No ihan hyvin. Siinähän se hypytellessä ja keikutellessa meni. Kun pysy liikenteessä mukana, niin ei tarvinnut aina ohjatakaan. Jos FZ kulki 2 päällä. No niin, se kulki tosi hienosti. Ei sitä mitään. Petrikin tuli perille saakka. Ei se missään vaiheessa ei se puhunut kyydistä. Mutta oli kyllä rankka matka, se täytyy sanoa, että oli aika kova tää, varsinkin tää lopputulo. Puristus kaupunkiin oli aika kova. Mutta perillä onnellisena ja kertoja elää, mikä lienee tärkeintä. Joo, tultiin tämmöiseen uuteen hotelliin täällä Phnom Penhissa, tämmöisessä on ennen ollut, eikä tätä ennen ollut olemassa. Kohta hypätään.
sanoisin, että aika onnistunut hotellivalinta toistaiseksi. Joo, tuolla on sauna tuolla nurkassa. En ole käynyt, vaikka kaveri sanoi. Värikoordinaatio on kunnossa. Ensimmäinen varsinainen reittipäivä takana, eli Phnom Penhista Prehvihariin eli Bang Menseihin. I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ได้บ่แม่เข้มเปิ้นและเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามเทลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโตะตามตรงองค์ลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายMe kommia. Tää on vielä 100 metriä matkaa. Vedetään tuosta uutta siltaa. Yli. โอ้ละนอรูปหล่อแค้นเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องห้องดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกระมุงเทงโมอาเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะ
กระมงเทงโมเทงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเดอร์บ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงยางก็พอมีให้เศร้ากระถึกใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานตกลื่นวินเซิร์ฟก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถึกใจI just wanna fan you ได้บ่โอ้ละนอรูปหล่อเขียนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องห้องดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาเกือกระมงเทงโมเทงโมอาเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาเกือกระมงเทงโมเทงโมเทงโมเทงโมอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกกระมงเทงโมเทงโมอาเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทง Lämmintä piisaa. Kraaterijärvellä ollaan. Täältä pitäisi sitten hypätä uimaan. Jaha. Ja Severi meni jo. Ja sillä. Ei voi mitään, mutta mukavalta tuntuu. Niin, siellä Reijo kuvaa itseään. Onpas miellyttävää vettä. Joo, tässä malli. Niitä on niitä eri malleja. Mut nyt on niinku pitivalkoinen. On ollut reissussa useamman viikon ja ensimmäisen kerran on moottoripyörävarusteet pois päältä, niin että sais tämä atleetin vartalo aurinko. Juu, ei kukaan usko, että se olet ollut noin auringossa. Kuka usko, että mä oon ollut ilman aurinkoa, kun on näin ruskea? เมื่อเห็นหน้ามนหาลังถือกระมงเทงโมเทงโมอาเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังถือกระมงเทงโมเทงโมอาดาเด่นโดดีดงเด่นโดดีดงลงโทลงทงลงโทลงทงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนมันเด่นโดดีดงNiin se tarjoaisi ruokiakin vai? Ollaan eksytty johonkin meidän hotelliin vastapäätä olevaan systeemiin. Ei ole suomenkielistä nimeä. Ei ole tiedä, ravintola vai baari vai yökerho vai karaoke vai mikä, mutta kyllä kysyin sitä karaokea tuossa tullessa ja ei ole karaoke. Reijo on mystisesti jäänyt tuonne jonnekin katos peileistä niinku yksi taannoinen asiakas joskus ja mennäpä kattoo mitä on tapahtunut vai onko mitään. Tarvitaan sitä meisseliä.
Reijo löytyy, että takajarru ei kai palauta, että se jää laahaamaan, niin Reijo ei tänne jäänyt jäähdyttelemään jarrulevyä. Edessä Stefan puoltaa, mutta ei kuulemma vaikuta jarruttamiseen niin hirveästi. Nyt se Reijo katos taas. Ai se meni tonne. Mihinkään se meni? Jonnekin. Tuolta se tulee. Ja älä käytä takajarrua ollenkaan, niin se on mun neuvo. Vì bạ yang na man cười cất rờ mất cha tung kê tha ôi chưa tam cất ôi min cùng nết cất che ro si vài run cross ray sầm mai sọp ngay min mô tô say chi ro kê khni vì min tăng chốt vì min tăng chi là tụ in khni đó với liền năng tha slang tung lang du mình kỳ chi tha vì tờ phật ra tăng xa lạc hàng phơi dục trừ phèo na sải lu sải hal thở tung cọp bông cao khốt manu khốt nia mô chim nu chặt cỏ mình tha vì bà yang na mình cười cất rờ mất cha tung kê tha ôi chưa tam cất ôi min cùng nết cất che ro si ôi run cross ray sầm mai sọp ngay min mô tô say chui hero te khni vì min tăng chốt nyt on tämmönen saatiin tää on meidän paikka missä ollaan 2 yötä nyt meillä on lepopäivä ja varattiin huoneet täältä 50 huoneet ja saatiin upgradeaksi sitten tämmöisen villaan, missä on oma puuli ja hieno maisemakin. Onko se jotain, mitä voi laittaa videoon? Hieno päivä. Saatiin mopo korjattua. Oli sellaisia ongelmia, mitä kuviteltiin, että niitä täällä yksinkertaisesti vaan ei saa korjattua. Niin nyt tämä hetken tilanne näyttää siltä, että ne tuli kaikki hoidettua. Eli ihan niin kuin, olisi niin kuin nappipäivä tässä. Reijokin on iloinen. Jälleen joo, hymyilyttää, kun mopo toimii, hyrisee ja kulkee. Ollaan täältä sen monoromista eteenpäin, 2 yötä takana tässä 5 tähden resortissa, joka ehkä ihan sitä on näin niin kuin tyhjänä ja vähän kulahtaneena ja aika vähän.
Mutta ihan kiva paikka ja muuta. Sää ei ehkä suosinut. Tänään lähdetään siirtymään kohti Keppiä. 2 päivän siirtymä edessä. Ois saanut siihen silmään tuonne. Ois kopsannut. Ei alkoi riehu. Tuota energiaa juo. Tauko täällä Breibengissä. Tämmösen, oliko tää nyt joku, no joku järvi tässä on. En tiedä onko Tekojärvi vai oikea järvi. No niin, tuli vähän myräkkää. Tavarat lensi ympäriinsä ja saakohan meidän kokkityttö tehtyä mitään. Toivotaan. Se on tämmönen $15 hotelli, joka on niin kuin älyttömän ramee. Mutta täällä on sitten tosi paljon kaikenlaista aivan käsittämätöntä massiivista puurakentamista ja niin kuin tällaista puukalustetta. Ne on ihan uskomattomia. Siinä on vähän värkkäämistä. Chân mong so hai đôi vây chụp pro bóng prang mình sấy tay anh chân nhom pro số mình dốc chân tung đặng trong này ai prong bao khăng bao sấy trắng chỉ chân men ten sáng style nu lo lo menu sấy mình chân mong so hai đôi vây chụp pro bóng prang menu sấy tay anh chân
ខ្ញុំប្រុសស្មោះមិនយកចិនទុកដាក់ចំណែកឯប្រុសបោកខ្លាំងបោកស្រីច្រើនណាស់នៅមានអ្នកស្រឡាញ់ទេឃើញមនុស្សស្រីច្រើនហើយទឹកភ្នែកដល់សាវីគេវេទនីស្ទើតែឈួតវាសំដីបានខ្លាំងណាស់ព្រោះវាពូកែអួតឈួតអំនួតបោកតែស្រីជូតទឹកភ្នែកចេញត្រានត្រៃពេលនេះអូនចាញ់បោកប្រុសហើយកុំយំអីអូនអើយកិនអ្វីដែលថ្មីហាបងប្រាប់អូនមិនជឿអូนดีลបងហៅបងអាទឿកុំមក No niin, terveisiä sieltä missä pippuri kasvaa tai täältä missä pippuri kasvaa. Siinä on pippurit tuossa kasvaa köynykset noita tolppia pitkin, mitkä tuossa selän takana on. Että nyt on siellä missä pippuri kasvaa ihan kirjaimellisesti. ដើរបោកគេរាល់ថ្ងៃហេតុអ្វីស្រីស្រីនៅលងជឿគេទីតែឃើញមនុស្សស្រីច្រើនហើយទឹកភ្នែកដល់សាវីគេវេទនីស្ទើតែឈួតវាសំដីបានខ្លាំងណាស់ព្រោះវាពូកែអួតឈួតអំនួតបោកតែស្រី No niin, nyt on Kep saavutettu. Tuli meri vastaan. Tästä sitten käännytään oikealle ja enempi kotia kohti. Tää on tää itäinen Kambodža nyt aika hyvin kierretty. Oho, nyt on tässä oikeastaan kypäräkaljan paikka. សំតែប៉ែមែនតែនអានិតមនុស្សដែលស្មោះសរមនុស្សម្នាក់នោះសាំដល់កហើយដល់វ័យគេបានរុំថ្លៃគេចេះភូតចេះផចេះសំដែងកោហងស្រីស្រីដើរបោកគេរាល់ថ្ងៃហើយដល់វ័យស្រីស្រីនៅលងជឿគេទី ចោលហើយបងប្អូនណាយថ្ងៃចូលឆ្នាំថ្មីឥឡូវគេចូលរោងខ្ញុំចូលចងដៃព្រោះគេចូលស្ដីស្រីថ្លៃមុនបងសន្យាពេលប្រជុំខំប្រាប់ចាស់ទុំដើរផ្សងគេងផ្សងសន្សំលុយគ្រប់ចូលស្ដីនួនល្អឥឡូវមិនទាន់ផងគេចូលមុនបាត់សេតបងសេតពីឈឺចូលពេទ្យ Why you change your mind ត្រឹមពេលមួយផ្លែតមិនដឹងថាហេតុអ្វីទើបបង do like that friend បងសុំអូនធ្វើជា friend រៀបដូរពីមិត្តទៅជា your man ឥឡូវបង friend your man គឺគេខ្ញុំឈឺចាប់ពេកចូលដេកស្ដាប់បទខំខុយទោះមិនងងុយក៏ខ្ញុំនៅខំប្រឹងដេកត្រហឹងភ្លេងការផ្ទះអូនចាក់លឺពេកឲ្យបងទឹកភ្នែកដេកសែតមុខស្អុយ
งแผลจุ่มแยกปรุสนาน้ำมนเกตกระบอกน้ำนี้ข้านกระแบกเกบ้านโอนท้ายบองบ้านโอนปลายกำเอ้ยกำลูกจัดแปรซ้ำรอกกำอันหายไข่เกโจน้ำไทยขยมบ้านสนายเกบ้านโอนกระแบบองกระแบตึงแผลคลายบองคลายบองเลยตายสลายให้ไว้เนี่ยจัดบังจังเนี่ยชายเกออกโอนสมาบองคลายสลายโอน I cry you tear เป็นออกท้ายเมื่อท้ายปุ่มนี้ใส่สกอลขณีตรำเนี่ยจัดข้างขยมชื่อจับเป็ดโจเด็กสลับวับของคอยตัวมันงองุยก็ขยมในคอมปรังเด็กโตรหังเพลงกาบแต่หอมจะลือเป็ดเอาไอ้บองตึงแผนกเด็กแซ่บมังสอยมีเชียเพลงทำไมไก่ชนายรวมจุ่มชีดเยอะเลยกาตะมองเชิงลางโมกงขมาเอียนไอเงียสมาเลิกได้เจ้าโกเจ้ากระใบมารวมกระเติมชน้ำทำไมสองส้มสกสารมีเชียเพลงทำไมไก่ชายรวมจุ่มชีดเยอะเลยกาตะมองเชิงลางโมกงขมาเอียนไอเงียสมาเลิกได้เจ้าโกเจ้ากระใบมารวมกระเติมชน้ำทำไมสองส้มสกสารMiellyttävä, erittäin miellyttävä. Oli tie. No oli lysti ajella noin perunapeltoon suunnilleen. Oli kyllä niin kuin varsin kivinen pelto. Oli todella rankka ajettava. Tämän retken varmaan niin kuin rankin ajo-osuus ehdottomasti tässä. Tämä näin. Ja meitä rangaistaan heti, kun eilen innostuttiin, juotiin joka viiniä, niin näin siinä heti käy. Pitää lopettaa semmoset törkyt.
in YouTube. Yes. យប់នេះពីសាពីសាណាមកបានជួបគ្នាម្ដងរំខំច្រៀងផងសប្បាយម្លេះទេអញចេញមកប្រកស្ដីចង់ញ៉ាំអីញ៉ាំទៅញ៉ាំទៅញ៉ាំទៅកុំបងអោននៅថាពេលរំរសូអញចាបងខ្មាស់មានអីសូអញចាបងខ្មាស់មានអីមានស្រះហេណាស៊ីលាយវីស្គីសូដាអញជើញពីសា Sataa huomenna. Enemmän kuin tällä. Paljon meille tänään? 80. Joo, tuli varmaan yli 80 jotain, joo. Löydettiin eilen rannan paras ravintola, tosin ei kyllä muita kokeiltu, mutta tämä asia on ihan itsestään selvä.
tultiin sitten uudestaan tähän. Voisi varmaan sanoa, että kotimatka alkoi. Lähdetään tästä Sihanoukvillestä ensin Esattiin ja sitten Kohkongiin ja Kohkongista sitten Rajongiin. Esatissa pidetään välipäivä varmaankin. Lähdettiin sitten, se on tämmönen välipäivä, niin lähdettiin uimapaikkaa etsimään täältä. Laguunille kohti Revitäisiin. Nyt on käyty sitten vähän uimassa täällä tämmönen laguuni. Tää on tämmönen täältä on varmaan otettu maa-aineesta. Joku on maansa myynyt. Ja tämä on täyttynyt sitten pohjavedellä, mutta täällä on kyllä ihan hauska uida turkoosissa vedessä. Ihan mukava. Ja lämmin. Petrin mukaan cashew-pähkinöitä. Jaha, täällä Nesat Beachillä, että sitten kokeilla, että jos pääsis käymään vaikka uimassa. Tultiin Petrin kanssa tänne, ajeltiin mopolla ja jos kävis vähän kokeilemaan. Lämmintä on kovasti ja onneksi on vähän armollinen pilviverho tuossa aurinkon päällä. Ja tää on tämmönen mukava ranta, missä paikalliset käy sitten tuolla istuskelemassa ja olemassa. Ollaan taas tänään matkalla sinne Clubhouselle, missä oltiin eilenkin illalla. Reijo tuolla menee edessä ja vilkuttelee valoa. Got one more, like. There's another one. Okay, then we have this one. There's two of you now. Yep. There's another light appearing through the jungle over The there. one who took the shortcut, may he rest in peace. There's quite a few things to trip over. So. I speak English here. Yeah. So good. Yeah, I'm gonna stay home. I think tomorrow she's gonna go do one to school with, so tomorrow. Clubhouselle syömään When are you going to do snitseleitä. When I wake up. Good about that.
palvelusta Clubhouselta ja täällä pimeässä mennään. Cả nhà. Lähdetään nyt sitten täältä Koh Kongin Sunset Resortista. Ihan tavallaan viehättävä paikka, mutta ehkä toistaiseksi huono majoitus, joka jää myös viimeiseksi.